pienen loukkaantumista jälkeen palasit takaisin pelikentille. Miltä se tuntui pelata? No, oli mukava pelata taas. Ihan kiva olla takaisin. Oli aika vauhdikkaita pelejä nyt molemmat tässä, niin tuntuuko, että pääsi ihan hyvin taas pelirytmiin mukaan? Joo, en mä pitkään ollut pois, niin ihan hyvin pääsi kyllä. Että ihan hyvältä tuntui, että ihan ok. Aika vaikea ottelu tähän viikonloppuun. Mitä sanot, minkä takia teillä oli niin hankalaa tänä viikonloppuna? No, oli aika kova reeniviikko ja vähän ketjuja laitettiin uusiksi ja vähän kokeiltiin tuossa, että varmaan se vähän vaikutti ja sitten noita vaan tulee pitkällä kaudella, että välillä on vähän vaikeampia pelejä. Tuossa ihan ottelun lopussa pelikellokaan ei toiminut ja siinä oli vielä D-kiekolla pyöritys, niin kuinka pitkiltä ne sekunnit siinä tuntui? No, oli se hankala, kun ei nähnyt, että paljon on jäljellä, mutta että hyvä, että hoidettiin, että hyvin taisteltiin kyllä loppuun asti. Kiitos.